Pieksäwood on suomalainen perheyhtiö ja saunatuotteiden valmistaja. Ja me ollaan tosi hyviä siinä, mitä me tehdään. Ja nyt me halutaan niin kuin monistaa se ja tehdä se tuolla maailmalla. Hei, olen Sami Koskinen, Pieksäwoodin toimitusjohtajayrittäjä. Ja ollaan täällä Pieksäwoodin toimistolla valmistautumassa Stuttgartiin Interpad-messuille. Interpad on kansainvälinen, kenties suurin spa-alan eli sauna-alan messutapahtuma, missä on eri maalaisia sauna- ja tämän alan toimijoita esittelemässä toimintaansa. Pieksäwoodin strategisena tavoitteena on kasvaa kansainvälisesti, eli kasvaa siellä vientimarkkinoilla, mutta ei kuitenkaan kotimaan kustannuksella, vaan me haetaan vähän tämän kotimaan heikkouden takia niin erityisesti sitä kysynnän kasvua sieltä vientimarkkinoilla. Pieksäwood on laadukas ja me pystytään täyttämään myös kansainvälisesti vaadittavat korkeat laatukriteerit. Pieksäwood esittelee Interpad-messuilla laajasti paneeleitaan ja laudepuitaan ja listoja, mutta erityisesti meillä on siellä meidän design-paneeleita, karepaneelia, tunturipaneelia, solapaneelia ja monta muuta. Olen tosi innoissani siitä, mitä me tehdään, ja olen itsekin oppimassa, mutta myös samalla tuomassa vakuuttavuutta, että me ollaan tosissaan tämän vientimarkkinan kanssa ja erittäin mielellään nähdään Stuttgartissa. Tervetuloa.